Kouvola, henkeleiden kaupunki. En tiedä, onko virhe tulla tähän kaupunkiin, mutta en voinut vastustaa kiusausta, kun sain tekstiviestin. Tekstiviesti mystiseltä Sauli Metsolalta. Etsivä viistojyre, tarvitsen apuaasi. Lentomatka oli niin rankkaa, että pää ja rinta on aivan saatanan mylällä. Tämä taitaa johtua pelkästään viskin puutteesta, sillä Sarajevo-Kouvola välisellä Finnairin lennolla ei tarjottu alkoholia ollenkaan. Viistojyrä täällä. Saavuin juuri Kouvolaan. Oletko tavattavissa? Koira kahvilan takana. Kissakahvila. Helkatti. Kattokaa, tää on metageimiä tämä. Tai siis ei metageimiä, mutta siis metaa. Mennään YouTubeen. Haetaan Porinoir. Ruvetaan katsoa Porinoiria. Samalla kun pelataan Noir X. Taksi Esa. Luotettavin taksikuski. Kavereiden kesken tunnetaan myös nimellä Taksi Esa. Kato, terve! Morjesta, morjesta. Morjesta, morjesta. Ai vitsi, miten me saadaan Taksi Esa tänne Kouvolaan? Niin ja sit tässä on myös taskulamppu. Kännykässä, miettikää. Ei tarvi enää kantaa taskulamppua niinku Helsitinoirissa, kun lähdettiin kaivokselle. Oho, herran jumala. Uskallanko mä mennä tuon taksin kyytiin? Päivää. Onko sulla ovet lukossa vai mikä vittu tässä on? Voi vitu tampio. Nyt tämä jäi jummiin tämä koko äijä tähän, voi helvetti. Tämä alako vitu hyvin tämä. Vasen takaovi. Joo. Me vittuu siitä, en olisi tarvinnutkaan taksia. Lähden juoksemalla. Miten tuo juokseekin, voi saatana. No niin, olisiko tässä hyvä taksitoloppa? Tässä on tämmöinen sopiva taksikaista. Kato! On nämä vittu, on nämä hätäisiä nämä taksikuskit. Onko tämä se sama? No niin. Joo, ajahan sitten sillä lailla nopeaa, mutta sillä lailla kohtuu varovasti kuitenkin, ettei kuolla heti. Oliko se mikä se sun nimi? Hiljainen kaveri. Sulla on kuskipuolen ovikin auki, herran jumala. Viima käy varpaisin. Keskelle tietä, voi vittu. Kiitos vaan. Hellu rei ja hellät tunteet, Sauli. Viistojyrä Pertti tosiaan päivää. Näinhän sinä olet sanonut jo monta kertaa. Joo. Mikäs tuossa sun kädessä oli? Se murtu, niinkö? Saanko mä katsoa niin sitä? Näytätkö sitä mulle vähän? Miksi? Joo, pieppä sitä siinä, niin mä katon vähän. Otan tuosta pikkus. Katoo tuosta. Oi. Sattuuko tämä? No sattuu! Ai joo! Joo, pahoittelut. Hei, oota, se oli vaan pikku pränkki, hei. Pränkki. Se oli pränkki. Joo, minä katot tuota. Näitkö? Mitä? Auto törmäsi puuhun, mutta se vaan hävisi. Minähän sanoin, tällä tapahtuu kummia. Voi ei. Tiedätkö mitä äsken tapahtui, kun tilasin taksi? No. Se taksin ovet oli lukossa. Ootko ennen semmoista taksia tilannut? Miksi et vaan avannut ovea? Se oli lukossa. Oletko sinä hyödytön? No en minä mikään lukkoseppä ole. Minä olen yksityisetsivä. Pertti Viistojyrä, terve. No, okei. Minä olen Sauli Metsola.
Ei, ei. Terve, Sauli. Joo. Vai että kummia tapahtuu. Ootko sä tuonut joku viruksen siltä saarelta sitten tänne vai? Miten niin? Onkohan täällä tapahtunut aikaisemmin kummia vai? En tiedä viruksista vai oli siellä jotain outoja mutantteja ja ihmissyöjä kannibaaleja. Ja nyt sinun pitää auttaa minua, ymmärrätkö? Kuulostaa joku oudolta. Seuraa minua, minä olen varma siitä. Mistä sinä niin päättelet, että joku seuraa sinua? Seuraako hän sinua nyt? No katso sun nyt tuolla. Ja... kuka? Mikä siellä? Siellä on joku. Missä? Tuolla nurkan takana. Kun... Ei siellä ollut ketään. Oletko varma? Ootko sä maistanut viskiä, jos sullakin vähän päässä viiraa selvinpäin? Milloin oot viimeksi juonut viskiä? No itse asiassa en ole pitkään aikaan. Joo joo. Entä jos nämä seuraajat ja mutantit ja nämä, niin entä jos ne asuu sun pää sisällä, Sauli? Mitä tarkoitat? Haluatko turpaas? En halua. En missään. Vaikka käsi on kipsissä, niin kyllä se lyö. Minä varoitin. Oi, kato. Mitä? Kato, mitä sä teit. Tuo on verta. Niin, kato, mitä sä teit. Minä olen paljon verta nähnyt. Ootko sä kuollen pätkiä, aivoja. Ootko sä kuullut semmoista biisiä, kun... Kato, mitä sä teit. Sinähän olet ihan hullu. Minä en tykkää sinusta. Sä jätit muut kyyneliin. Hei, Sauli. Sitten jättää minua rauhaan. Sauli. Kato, mitä sä tei. Ai. Anteeksi. Onko sulla muuten mitään rauhoittavia lääkkeitä? Minulla on tosi outoja kysymyksiä. Oletko nyt oikeasti joku etsivä? Mitä outoa tossa oli? Minä kysyn aina ensimmäisellä treffeillä, että onko lääkkeitä. Ei nämä ole treffit. Mutta minä kohtelen treffejä ja... Oho, mihin sinä putoisit? Minä kohtelen treffejä. Oi, Sauli! Ai! Oi vitsit! Oi! Hei! Oi, Sauli, ootko kunnossa? Mitäs täällä tapahtuu? Mitä? Kuka sinä olet? Oletko sinä, joka seuraa minua koko ajan? Sauli! Nyt ihan iisisti, Sauli! Minä voin selittää kaiken. Varo, Herran Jumala. Tule alas sieltä. Varo nyt, saatana. Mene pois eestä siitä. Oi helvetti. Tulepas tänne nyt. Päästä minut alas, sinä olet se, joka on seurannut minua. En minä mitään seuraa. No miten sinä nyt teet, sinä kannat minua? Kannoin sinut pois tieltä, ettei tie auto alle koko ajan. Miksi sinä hyppäsit äsken sitä taksin kyyvistä pois? En minä mitään tehnyt, sinä turutit minua lattian läpi. Oho! Ai! Oho! Anteeksi, minun sattuu. Sattuuko pahasti? Pitääkö meidän mennä sairaalaan vai? Ai. Mihin minä sinut laitan? Haloo! Onko täällä tohtoreita paikalla? Haloo. Mikä sun nimi? Hei, täällä on ihmisiä. On tohtori.
Tässä on yksi loukkaantunut, tai kaksi oikeesti. No, en ole tohtori. Näytänkö mä tohtorilta tossa? En minä, tohtori, tossa. En minä tiedä. Mä pistän sut tänne ennenkin sänkyyn. Mikä tuolla on joku... Ärsyttävä tohtori. Tuolla on joku saatana hiippari tuolla verhon takana piilossa. Mä pistän sut tähän. Noin. Ai! Siinä, kyllä tähän siinä vähän aikaa. Joo, hän on jäänyt 16 kertaa auto alle. Voitteko te pistää jotakin morfiinia siihen? No mäpä laitan täällä tämmösen morfiinin. Voisitko tarkistaa, onko minulla vakuutus kunnossa? Mikäs sun nimi on? Sauli Metsola. Hei, anteeksi herrasmies. Näytät semmoisilta, että... Hyvää päivää. Sulla saattaisi olla viskiä taskussa. Kuule, joi tossa viimeisen viskihommelin, niin tuohon jalkakipuun. No perkele, pääkipuun pitäis saa. Nauta sun. Joo. Minulla tulee mitä pääkipu siitä edes viskistä. Sullako on siellä? Voi auttaa pääkipua. Voi herra jumala. Sitten mun osoittais tuo femmaseteli. Mä nyt yritän katsoa tää sun haaveesi. Niin mut tuo tuolla tapahtuu irtavallan rikkeitä vastaan. Käärit sen rullalle. Imotit sä pussista. Huutaa tuolla. Mitä te oikein teette? Pelattiin ristinolla. Ai vittu, kato, törmäsi enkeliin. Oho. Minä katsoin, että olenhan minä täällä sairaalassa, mutta eihän täällä mitään hoitoa saanutkaan. Minäpä lähden tästä jatkamaan matkaani. Nosta noin. Mä vähän laitan tuonne. Näkeekö ne? Oi, kaivata vähän peristä. Kipukeeliin, niin se auttaa. Kiitos! Oi, otetaan. Holy moly. Kiisto Jyrä, missä sä oot? Mä kuulen sinua. Mä autan sut vähän tohon kunnolli makaamaan tohon sänkyyn. Okei. Okay. Tässä on vähän epämukavaa. Joo, mä oon tehnyt kaikki voitavan, mitä voin tehdä. No niin, kiitos paljon. Ei mitään, mä en laskuta tästä. Osho! Maksaako kunta? Ei, kun... Niin kun itse tähän... Mikäs notipää täällä keli on? Anteeksi, mitä? Mikäs notipää se täällä keli on? Miksi täällä on nää kirkkailla nämä valot? Voi herran jumala. Tää on sairaala, moro. Miten minä makaan kunnolla? No, mehän ollaan sitten oikeassa paikassa. Onko sulla hei viskiautomaatti täällä jossain? Anteeksi, mitä? Missä se sairaalan viskiautomaatti on? Ei meillä täällä mitään viskiautomaattia. Onko tuolla jotain viskiä tuolla? Ei meillä ole viskiä. Täältä on sairaala. Helvettiä, mikä anniskeloravintola. Eikö täältä saakaan viskiä vai? Ei täältä saa viskiä. Yökerhosta, klopilta. Saako täältä yhtään mitään? Saako täällä edes hoitoa? Vähän on jalka kipeä tässä. Istu Jyrä, mitä minulla tapahtuu? Ei minä tiedä. Miten täällä väläkkyy satana valoja ja kaikkia ja voi herran jumala. Ei täällä kyllä välky mitään. Saisinko minäkin jotakin lääkettä nyt, herran jumala? Kauanko tässä odotellaan? Eihän sinulle ole sattunut mitään. Minähän jäin sen autoon. Sinä löit mua päähän 4 kertaa. No vain koska sinä työnsit minua. Anteeksi, lääkäri. Sairaanhoitaja. Sairaanhoitaja. Olisiko joku purana tai joku? Mitä? Nauhoitatko sä selfieitä siinä? Mitä sä teet? No, mun on pakko, kun mut varastettiin auto. Aha! Hei, sepä sattui sopivasti. Etsivä viistojyrä päivää. No päivää. Kinen, sinä olet vielä, että... minä olen sinun asiakas. Sauli, hiljaa. Haluaisitko, että minä etsisin sun auto? Mä nyt katson, että jos se palautuis tuon Twitterin jutun kautta, että... Niin, tässä on... Perhana Twitteri niin vie etsivän tässä... työt, voi piru vie. Tässä on kuranaa. Kiitos, kiitos, kiitos. Toivottavasti auttaa. Lisää kokainia. Sä oot etsivä.
Joo, kyllä. Saavuin just tänään tänne Kouvolaan. Eikö me Kouvolassahan me ollaan, eikö vaan? Juu, ollaan. No, joo. Se on nyt putsattu. Joo, joo. Itse asiassa tuossa on mun ensimmäinen asiakas, mutta niin, tota, kyllä mulle aina mahtuu useampia asiakkaita, jos tarve vaatii. Pystytkö ne laittamaan mullekin jotakin morfiinia takaraivon, kun hääkäsee nämä valot? Onks kaikki ihan hyvin? Oi. No hei, nyt muuten näkyy paljon paremmin. Voi kauhia, onpas tää elämä hymyilee, jes! Istoira, auta minua pois täältä! Aurinkolla sit pääsikö sinä teet töitä? Minä vain. Kyllä. Molemmat. Kuuluuko se teidän niinku työvarustukseen? Sori, kun mä katselen. No melkein vois niin sanoa. Rintoja, mutta mä katsoin vaan teidän työvarustuksen. Hyvä. No niin. Onko ne sitä varten ne aurinkolla sitten, ettei lennä potilaiden kuolasilmiin? No juu. Niin justiinsa, joo. Pitää olla suojella sitten. Sama homma, sama kuin etsivä ammatissa sama. Näet, miten me tota niin katsellaan. Niin. Jaa, niin, sama homma muuten. Pitää joskus tutkailla, mutta ai saatan, kun sun ovi päähän. Kokeillaan tää, nyt. Joskus tutkailla asiakkaita niin tarkkaan, että... Pakko ottaa todistusaineen kuva, että mä teen oikeasti töitäkin. Älä nyt konttaa, vittu, me ollaan sairaalassa. Minä en pääse ylös. Et mitenkään. Minä en mitenkään pysty. Ari, tää tarttis vähän imuita epetoi. No jep. Voisit sä mitenkään? On sillä paksu lampakko. On sillä. On mahdottoman paksu. Onkaan antaa sille vähän imua. Sit. Ei, mitä tällä tapahtuu? Mihin sua koskee, rakas? Sattuuko se selkää? Lantio? No itseasiassa minä en tunne mitään. Mm-hmm. No mutta sitten tää on hyvä. Sä voit jää siihen köllöttelle 8 vuodeksi. Haluaisin kyllä kävellä, mutta... Ei varmaan haittaa, jos ihmiset kävelee sun päältä, jos sen tunne mitään. Oi apua! Katos! Tämähän on... Noniin. Tämä on mahdotonta! Miten tämä... Tää sairaala on niinku Jeesus, ihmeitä tapahtuu. Artsi hellakosketus. Oi kiitos! Kiitos! Ylistys! Niin kuin ensimmäistä kertaa kävelis. Vastahan nää tuolla kävelit ja juoksit. No sinun takiasi olen täällä. Kato, tuolla on verta tuolla lattialla. Onkohan sekin minun verta, kun sinä löit mua? En ole lyönyt sinua. Joo. Pitää laittaa teidät siivoon sitten jälkeen. Ei, me valitettavasti nyt ehitä. Me lähdetään. Tuollakin on verta. Kattokaa tuonne taakse. Joo, no ei saa ottaa kun luuttu käteen vaan. Oletko varma? Viistojyrä, odota! Mitä? Oletko nyt varma tästä? No ei, mitä ne poliisit meille voi tehdä? Ootko sä joku etsintä kuulutettu vai? No en. Mutta en vaan tykkää. No niin rohkeasti nyt. Haluatko, että mä pian sua kädestä kiinni? No ei. Äläkä kanna minua enää. Onko täällä virkavaltaa paikalla? No laita niille viesti, niin ne tulee. Mä... Aloo. No perkele, mä laitan päällystölle viestiä. Päällystölle mitä, oikein? Mitä pomo on tällä? No johtajille suora numero. On muuten tyhmiä poliiseja, kun kysyin Pulmusta tänne, niin sitten ne sanoi, että ei tiedetä sitä keikasta mitään. Juttele Pulmusen kanssa. Senhän mä tänne just koitin pyytää. Niin, periaatteessa on toi tarkoittaa, että Pulmunen ei ole paikalla. Kyllä mä sen ymmärsin. No niin, katsotaanpa mitä ne vastaa. Hetkinen, mitäs tolle on käynyt? Sauli, onko kaikki hyvin? Oi. No, miten täällä rupes kaikki kaatuilemaan? Täällä on myös vähän liukasta, varokaa. Täällä on lattiat pesty. Sama ylähulluus iskenyt näihin siellä saaressa. Ai jaa, ootteko te siivonut nämä sitten vasta nämä lattiat vai miten nämä on märki? Merki, en oo mikään siivoja kun... Ai sinä olet siivoja! Okei, nyt minun pitää sanoa kaikille. Kylähullu, meet sinne psykologin hoitooni. Ne laittaa sut valkoiseen paitaan ja lukkojen taakse. Viisto Jyrellä on jo valkoinen paita. No mutta sulle laitetaan semmonen, että noi kädet ei liiku ja suukkapulat päälle. Joku soittaa. Viisto Jyrä. Se on ylikomissaario Aittokallio tässä, morjesta.
No morjesta, morjesta. Tota, olit laitellut meille viestiä. Joo, minä tuossa ajattelin, että pääseekö täällä jutustelleen poliisien kanssa. Tuu siihen poliisilaitoksen aulaan, niin me tullaan päällystön kadoutaan sut. Joo, tässä mä oonkin jo. No niin, me tullaan siihen. Ei. Hei hei. Hei, nyt tulee joku ylikomissaario tänne. Onko se täällä edes? Eihän täällä ole ketään. Halo! Oho, siinä on joku. Mutta täällä... Ai! Mistä juuri, että tämä on ihan turhaa. Me tultiin tämän ihan turhan takia. Äläpäs nyt, tämä on osa isompaa suunnitelmaa. Joo, Viistojyrä tässä, terve. Joo niin, ei muuta, se on ylikomissaari Aittokallio. Hyvää päivää. Mennäs käymään tuo Helinen kanssa tuolla yläkerrasta. Joo, tuo Sauli tulee tästä mukaan. Eihän mä voi ottaa sitä, kun en mä oo päälle. Minä olen Sauli! Nyt Sauli sitten käyttää. Jaksatko nää Sauli kävellä portaita? No minähän olen ammattisotilas. Aittokallio. Ammattiportaiden kävelijä tai jotolla. Ainakin näytät siltä. Sanon sulle nopeasti. Oho, kato, täällähän on toimistot ja pelit ja vehkeet. Oi, onpas hieno. Sata herrat huoneeseen, niin minä sanon sinulle sen jälkeen nopeasti yhden asian, joka ei siis tähän teihin liity millään tavalla. Ei täällä mitään viskiautomaattia täällä sattu sulle. Ei täällä ole viskiä! Nää on kunnollisia poliiseja! Noni, olkaa kotona me pieni hetki. Ootko farma? Niin, mitä hän tarkoitti tuolla? Heitetään tuo satanan telekkari tuosta ikkunasta alas. Mitäs sinä yleensä teet kotona? Ei tollasia tehdä kotona. Ei niin. Minä ainakin istahdan. Minä kans. Jaa. Oossa sinä penkkikin, missä istuu. No minä yritän parhaan. Mitä? Hei, mitä meneltä nyt? Ah, joo, no niin. Kertokaa. Sauli mieluummin istuu tuolla nouse ylös. No niin. Minä nousen. Joo, tosiaan. Kenen kanssa? Aittokallio siirtyy neloselle. Tosiaan Pertti Viistojyrää päivää. Tuli tuossa ihan tänään lentokoneella tänne Kouvolaan. Ja tota, yksityisetsivä on, ja tässä on minun asiakas tuota Sauli Metsola. Ja tota, hän vähän tuumaili, että täällä Kouvolassa saattaisi olla jotain yliluonnollista mahdollisesti. Joo, niin. Kyllä on. Haluatko Sauli kertoa vähän, että minkälaisista yliluonnollisista asioista on kyse? Okei, se siis alkoi silloin, kun tulin tänne. Ja täällä alkoi tällaista outoa yliluonnollista, kun minä tulin yhdeltä saarelta. Ja sitten se saari ei ollutkaan enää saari, vaan tämä Kouvola. Niin, eikö kuulosta ihan fiksulta? Niin, ja siellä saarella oli siis kannibaaleja. Siellä oli mutantteja, siellä oli kaikenlaista. Kuka sinä olet? Mutantti. Niin, jatka vaan. Niin. Sitten siellä oli loputtomasti energiajuomia jostain syystä. Ja sitten minä päädyin tänne. Ja minun kaveri Yrjö jäi sinne. Niin tästä me sitten kato heräs tämmönen pikku kysymys, että onkohan täällä mahdollisesti täällä Kouvolassa jotain yliluonnollista tapahtunut? Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että meikäläisen koko poliisiuran aikana, ja minä olen ollut ihan ensimmäisestä päivästä lähtien, kun minä tänne on tullut, niin poliisi, niin tuota... En ole kyllä minkäännäköiseen yliluonnolliseen törmännyt, mutta jahka tuo Helinen tuolta tulee, hän on ollut vähän pidempään, niin hän varmaan voi tähän vielä paremmin vastata. Mutta jos sinä olet ollut pisimpään, miten hän on ollut pidempään? Siis hän on ollut mua pidempään, minä olen ollut vasta noin kuukauden verran. Ai jaa, minä kuulin varmaan väärin, minä olen vanha, anteeksi. Oi joo, se mitään. Mutta sinä olet kuitenkin sitten yleentynyt aika nopeasti, tai olet olla noheva poliisi. Niin, no sanotaanko niin, että kun sulla on se 7 vuotta virkakokemusta taustalla, niin eipä sitä nyt ihan hirveästi nää näyttöä jo varaa antaa, että kyllä ne on pitänyt onneksi näyttää olkoon. Jo.
Aivan totta, joo. Kuuli huhuja, että täällä olisi Jeesus. Mitä sä siihen sanot? Nousen ylös. Mä muutan sitä mun äskeistä lausuntoa hiukan. Oi, miksi? Mä puhu siitä. Ai Jeesuksesta. Siitä. Mä viimeksi kuulin, kun joku sanoi sen nimen, niin se piinas mua koko päivänä. Se kuiski mun korvaa kaiken näköisiä juttuja. Ja koska mun tuomio tulee. Tuomio? Eikä nyt Jeesus lankea mitään tuomioita? Ei pidä tiedä. Se sanoi, että hän välittää jotain sanaa mulle. No, minähän nyt kieltämättä tämmöiselle haistatin ihan suorastaan vaan pitkät ja sanoi, että vittu höpö höpö ukko ja mene takaisin ojan varteen. Ja no, se ei ihan hirveästi tykännyt siitä. Sen jälkeen mä en enää nähnyt sitä. Mä vaan kuulin sen. Tämä ei ole totta. Apua. Pelottaa. Ja kukaan muu ei sitä kuullut. Voi mihin tämä maailma on menossa? Minä olen turvassa missään! Ei edes poliisi voi auttaa. Apua. Onko täällä kaupungissa muuten mahdollisesti mitään seurakuntaa tai kirkkoa? Ei ainakaan mun tietojen mukaan. Onpas hyvä. Mulla on aika huonot kokemukset seurakuntien kanssa. Joo, niin on mullakin, usko pois. Entäs postimiehiä, onko täällä kaupungissa? En kyllä niihinkään ole törmännyt. Hyvä. Siellä on meidän poliisikoira varmaan. Mitä? Siis me katottiin Tappuran kanssa just samaa. Mikä katto? Katolle. Onks toi vittu Batmani? Siellä on varmaan. Oho! Missä? Mikä siellä on? Katso! Vitsa, mistä joiden katso? Joo, mutta lainaatteko kiikareita tai onko kännykän kamerassa zoomia? Onhan sinne varmaan jonkinlainen. Siellä se on! Mikä se on? Onko se Batmani? Anteeksi poliisit, teillä on nyt jotain vikaa. Tää kaupunki on outo. No on, katso nyt, minä sanoin, minä tulin saarelta ja sitten täällä tapahtuu tällaisia mutantteja ja kilpikonnia ja kaikkia. Minä en oikein osaa ottaa näitä kuvia, otin selfieä vahingossa. Viistojyrä, tule tänne! Anteeksi, suokaa anteeksi, minä puhun Viistojyrän kanssa. Ihan pikku hetki. Kuulitko, mitä ne sanoivat? Shhh, joo, kuulen. Eikö ne puhunut jostain Spider-Manista ja Batmanista ja roolileikeistä ja voi herra. No siitä mennään ymmärrän, ei kuulu, mutta tämä on ihan. Tämä on ihan. Tämä kaupunki on pilalla. Mutta joo, eiköhän me olla tällä puoliin niin ihan kaikki bueno. Jonni, ei mitään, mä saatan tehdä tämän alakertaan. Ihan vaan tiedoksi, teidän TV on rikki. Joo, pitää korjaa. Ratta ne. Oittu kalleja. Saiko mä ne lupa? Joo, tuuppa tänne näin. No minä tuu sinne, Elina saatakseni. Joo, minä saatan. No niin. Perässä. Ai. Poliisi. Missä sun auto? Auto! Sauli. Ihan rauhassa nyt. Sauli. Oi. Älä. Ai. Missä on minun autoni? Joku on varastanut sen. Haluaisitko palkata yksityisetsivän etsimään sinun autosi? Minä palkkasin sinua jo muuhun asiaan. Sinä et ole auttanut minua yhtään. Me ollaan kuule edetty tosi hyvin tässä hommassa. No kerro vähän. No me ollaan saatu selville, että täällä on pitkäkäsisiä ja pitkätukkaisia, yliluonnollisia ihmisiä täällä. Tai siis jotain katuksia. Minä en kestä. Haluatko Sauli, että kerron sinulle yhden jutun? Kerro.
etsivän työssä on se hyvä puoli, että sillä tapaa kaikkia erikoisia ja kummallisia henkilöitä. Mihin sinä viittaat? Mä oon tehnyt etsivän töitä nyt 30 vuotta ja mä oon tavannut elämäni aikana niin kummallisia henkilöitä, että et kuule uskoskaan. Mutta mun täytyy sanoa, että sinä oot kyllä yksi kummallisimmista, mitä minä oon elämäni aikana tavannut. Mutta tiedätkö, mikä yksi asia on varma? No? Silloin kun minä otan jonkun keikan vastaan, niin minä hoidan ne keikat loppuun. Minun keikkojen onnistumisprosentti huittelee jossain 97% tienoilla. Hyvää yötä, Sauli. Yeah.